Hello. Now we started to talk. I am 9 years homeless. Suured tänud governments who is so kind, understand economic situation and everything. They wanted you going in a street and you fucking every prostitute. You leave your babies behind because you bring new taxpayers. And of course, after that, when you leave your babies behind, you have to be part of a new community. You have to be started to sucking, licking, and that is an ugly case, but you have to be part of gay generation. Sucking is very important things because the little fishes what these governments give you, you have to eat a lot, and you have to be fuck that shit, because the shit have to be strong. And don't be so sad because this prostitute knows that every dick is going in asses faster than you can upload or put your money. And 9 years ago I told that enough is enough. I don't wanna be any more part of this community. Over 63.9% humanity is totally kaput. Там ничего не осталось, там только пидорасты осталось. И, конечно, huuli делать. No kyllä me voi sanoa näin, että kyllä suomalaiset nyt on kyllä tosi hyvin järjestänyt kaikki asiat näin, että sosiaalitoimisto ja kaikki muut asiat menee niin kuin hyvin. Että jos ei halua tehdä töitä, sitten sul on hyvä ottaa niin kuin sosiaalitoimistotulo. Ja jos sulla on 10 hengen yhdessä, sitten sulla on yksi asunto ja sitten kaikki asuu yhdessä ja jopottelevat koko viikon, koko kuukausin ja koko vuoten. Sitten seuraavaksi tulee joku semmoiset ulkomaalaiset, jotka tekevät halpatyötä ja sitten maksetaan noille ja sitten koirapeni. Niin. No ja, mitä Mikka uskon öelda? Minkä vittu?